Get low when the whistle go. Moro. Mä olen tänään pelaamassa Crowtopiaa ja tämä on mun ensimmäinen pelivideo, mikä tälle kanavalle mä oon ikinä tehnyt. Hei, älä nyt mugita. Don't buge. Vai onko mulla liikaa platformia? Niin, tää on mun eka Crowtopia-video. Mä haluaisin taas ilmoittaa tämmöisestä asiasta, että mä oon tekemässä farmimaata tällä hetkellä. Ja jos joku haluaisi ostaa tämmöisen hienon farmimaan for 16 VL, niin paitsi että tää ei oo vielä valmis, mutta sit kun tää on valmistettu, niin for 16 VL, jos te haluatte ostaa tämän, niin lähettäkääpäs siitä sitten tuonne kommentteihin vaikka viestiä, jos te haluatte ostaa tämän, mutta no, nähdään ensi videon parissa, että moi moi!